Väsyvätkö silmäsi? Kokeile helppoa taukojumppaa. Pitkäaikainen päätetyö rasittaa silmälihaksia. Rentouta silmälihaksesi katsomalla kauas. Tärkeä muistisääntö on katsoa säännöllisesti kauas, esimerkiksi 20 sekuntia joka 20 minuutti. Tämä auttaa silmiäsi rentoutumaan. Käy katseellasi läpi kaikki ilmansuunnat. Aloita pystysuunnasta, siirry poikittaissuuntaan ja lopuksi ristikkäissuunnat. Voit käydä mielessäsi läpi ilmansuuntien nimet. Pidä välillä pieni tauko sulkemalla silmät ja rentouttamalla kasvot. Kuvittele suuri numero 8 eteesi noin 4 metrin päähän. Seuraa katseellasi kahdeksikon muotoa hitaasti. Toista liike 5 kertaa. Tee sama myös toiseen suuntaan. Lopuksi katso alas ja räpyttele rauhallisesti. Räpyttely kosteuttaa ja rentouttaa silmiä.